ilmankatto uusittu. Sen lisäksi pari aitaa rakennettu. Ja tässä on aidot. Lampaat ei enää karkua. Karkaakohan ne? Yksi jäi vähän kesken, kun loppu ainekset kesken. Tässä oli yksi. Täällä me 1,5 viikkoa hommailtiin Krisin ja Paulan tilalla. Morjesta vaan lampaille. Lampaat ei oikein meikästä dikkaa. Tällainen paikka. Nyt mä lähden kävelle hakee autoa. Se on tässä naapuriskorjauksessa vanhalla papalla. Saa nähdä mitä se velottaa, kun ei ole suostunut yhtään kertoa, että minkälaista hintaa sieltä on tulossa. Jos Johnnyssa on startti kunnossa. Täältä tähän.